Terve ja tervetuloa tällä kertaa aurinkoiseen pesään. Täällä möllöttää iso kaveri taivaalla ja täällä on lämmin. Kesä tulee. Kerrankin. Nyt ei ole kylmä niin kuin viimeksi. Me ollaan nyt GR1 kanssa täällä. Ja yllättikö? Tehdään vähän remonttia. No, vähän säädellään vaan. Hieno säädetään. Auto kävi just Samulin tykönä säädössä. Ja se katsoi ne venttiilivälykset loppuun ja sitten vähän dynottia, vähän muutti paukkusysteemiä. Täytyy testaa minkälainen se on. Nyt se ei paukahda niin kovaa, mikä on vähän big sad, mutta se on parempi venttiilikoneistolle. Sitten vähän turvallisempi. Ja jos se toimii jalkaa mulle samalla lailla suurin piirtein kuin mitä aikaisemmin, niin sitten se on ihan hyvä muutos. Mieluummin moottori eellä, noin vähän kalliita särkeä. Niin. Mutta joo, dynatus meni hyvin. Kaikki lukemat on suurin piirtein mitä ennenkin on. Että siellä on suunnilleen tonni ja vähän reilu tonni navalla. Niin riittää meidän hommiin ihan täysin. Se on hyvä. Tällä kertaa koitetaan vähän leveämpää eturengasta. Se on 255, mulla on ollut aikaisemmin 235 pelkästään. Ja ajellaan vähän vanhoja renkaita pois ensin. Ja tänään luultavasti saadaan sitten vähän pari ajoa, ainakin asumaa on tulossa tänne näin. Semmonen, kenen kanssa päästään ajaa pari ajoa. Se olisi hyvä. En tiedä tuleeko tämän jälkeen enää testipäivää, koska ollaan aika liki 10 päivää siitä kun lähdetään reissuun. Ja jos me lähdetään ajaa viimeisenä viikonloppuna vielä tämän auton kanssa, niin siinä on pieni riski aina olemassa. Niin mä veikkaan, että tää on ehkä viimeinen testipäivä. Otetaan nyt irti se mitä tarvii Italiaa varten. Sitten keskitytään simuiluun varmaan enemmänkin sitten ensi viikon aikana. Ja sitten pakataan kaikki, katsotaan, että kaikki on mukana ja valmiina. Siinä riittää hommaa. Joo, tää on kiva vaihteeksi kun on lämmin. Täällä on varmaan kohta 15 astetta ja kello on joku 10 ehkä. Aika nice. Tervetuloa uuden videon pariin ja toivottavasti saatte jotain irti tästä videosta. Yllättävän hyvin sai vanhoista renkaista kiinni. Jep. Mulla on tunne, että me ollaan tehty jotain oikein. Pitää varmaan huolesta. Viimeksi oli paljon liukkaampaa silloin. Toki oli kylmempi keli. Niin oli. Mut kyllä tää muuttuu fiksumman näköiseksi nyt koko ajan. Täytyy vaan koittaa vähän aggressiivisesti. Joo. Mut siis toi oli ihan hyvän näköistä vetoa, vaikkei siinä ollut vielä akseja. Nyt suoraan kaikki tapahtuu oikealla aikaa ja fiksusti.
ainakin varoa nyt sitä yläkierroksella liikaa roikkumista, niin pelästyn mitä Samuli sanoi. Pakkohan se on yrittää, jos haluaa näyttävän, niin sit se on... Mut siis toi oli eleettömän kaunista, sanotaan vaikka näin. Siis että kaikki asiat on ihan fiksusti oikeaan aikaan. Se jää vaan vähän niinku kädellä. Momentin varmuuden vuoksi. Mutta ei mitään, se oli aamu eka veto. Se oli aamu. Kuuleeko täällä kun auto käy? Ehkä. Joo, toimii. Pitohommat on parantunut kyllä paljon siihen mitä ne on ollut. Koko ajan laittaa lisää painetta, että ajo sujuvuiksi. Sehän meille sopii, saadaan pelivaraa. Auto toimii hyvin. Mun mielestä nuo uudet eturenkaat on paremmat kuin mitä ne vanhat on. Tää on nyt vähän leveä. On parempi etupään pito. Alussa korkeutta ollaan muutettu. Sekin tuntuu, että se auto vähän kaikki puoliksi, kaikki toimii. Tehdään pieniä säätöjä. Paukkua haluan vähän säätää Samuli jäiltä vielä, että täytyy kysyä siltä. Olla pikkasen aggressiivisia. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Katsotaan. Perävälityksen tarkistus. Noniin. On pieni laakeriongelma ollut tässä, kun me ei olla saatu perää purettua kokonaan. Meidän täytyy tarkastaa laakeri. Aina silloin. Niin kuin nyt.
Hot potato. Tuo laakeri tuolla on meillä niinku se ongelma. Tai se ei ole ongelma, se on tarkkailun alla. Mm. Tulee just nyt taas vähän. Muistaakseni oliks tuolla, mä toin tänne sen perän ison 48 millisen lenkin. Tää on hylsy, onko se tuolla kyydissä? Vois heittää kyllä se vähän pitämän välläri, kun se on noin päin ajetaan. Mites meillä menee? Koitan olla rikkomatta. Säädän paukkua, mä katson tuosta vanhasta kartasta, miten ne on laitettu. On hiistattu 3-2 hylsy. Ehkä ihan hyvin, täytyy toivottavasti se toimii. Oot sen näkee. Niin. Niin, eli kuten äsken huomattiin, niin siellä ajeltiin pari ajoa ja Juha oli pikkusen liian innokas suunnanvaihdossa ja vähän pussasi jonnekin. Ja kuten ammattilaistiimin kuuluu, niin radioyhteys lopetetaan siinä vaiheessa, kun auto tulee varikolle. Ja kun me tullaan tänne katsomaan, niin naapuritiimiläisetkin on pyllistelee meidän auto alle. Ja ilmeisesti jotain on tapahtunut, mutta ei yhtään tiedä, että mitä. Täytyy ehkä kysyä Juhalta sitä, jos se antaisi selityksen, mitä täällä tapahtuu. Tää on vähän kysymysmerkki. Kerroksä meille, Juha, mitä nyt tapahtuu? Meidän vakaaja irtos. Tuli ihan pieni pumpsi ja sitten se pultti poikki. Sitä koitetaan vähän saada kiinni, niin päästään jatkaa ajamaan. Tuossa. Onks tää se auto, mitä lähdet sinne kakoon? Joo. Tietenkin pitää vähän teippiä laittaa. Vai mennäkö vetää? No vähän, en mä... Kaitaa vahaa päälle. On liikaa tekemistä tämmöistä. 32, 230. 236. Onks täällä muitakin? Pakko sitten kun... Yhden sit se jotenkin vaan meille. Joo. Mites meillä on päivä mennyt? Päivähän on mennyt hyvin.
nyt on päästy sitä Parijajokea ja asumaan kanssa ja on kyllä kivaa. Ensimmäisestä tuli se pieni kontakti, mutta no se oli kevään ensimmäisen tandem mulle ja vähän yliyrkkaa ihan suot. Mutta sen jälkeen jättiin vielä parit ja meni tosi hyvin, kyllä seuraaminen ja muuta. Ja vähän tuntui toi auto, että se tällainen toimii hyvin, mutta mä en saa sitä ihan samalla lailla herää kuin aikaisemmin. Aika pitkä toi välitys, mutta ei se mene liian korkealle kierroksille. Niin tuolla hojaat huomasit, että siellä oli hukkaportista niin ylempi letku irti, joka tarkoittaa, että se on ollut jousen varassa. No siinä on syypää. Ei me osoitella ketään, mutta se oli toi. Ei etsitä syyllistä. Ei. Mut joo, laitettiin letku kiinni ja kävin koittaa vielä, niin toimii ihan hyvin. Ehkä jopa vähän parani. Nyt pieni ruokatauko ja sitten meillä on vielä yhdet uudet renkaat tässä, niin käydään vielä vähän pörpettää, mutta ihan hyvää lupas ainakin toi ajo sen puoleen. Sitä voisi jopa tullakin jotain. Näillä. Pakosarjan kauppakin oli. Semmonen. Ei ne viimeiset vedot mennyt enää niin hyvin. Sitten mä olin laittaa paukun päälle, kun mä yhtelin miksi se tumppasi tossa. Oma vika.
Mä en saanut nyt kunnon video. Ai. Tai niin sen takia, että ainakaan saanut, kun mä en pystynyt ajamaan. Niin. Ehkä meillä oli aikaisemmin sitä. Auto on ehjä. Se on pääasia. Tää on hyvä. Päästään tekee checkiä tallille ja valmistautuu mitään. Kyllä. Niin, oliko kivaa? Oli meilläkin vaan. Neiti kuvaa ja... Kyllä. Hoidin tämän päivän. No se selvii varmaan tältä videolta vähän aikaisemmin. Ei näkynyt. Tätä voi syyttää, jos tulee huonoa muuten ajoa, mutta muuten konttauskuvaa ja joo, tässä on ollut Eihän tässä mitään. valmis Italiaan. Joo, no. Isoille areenoille. En mä siitä tiedä, mutta yritetään nyt ainakin. Yritetään. Siitä on hyvä lähteä. No Mika, oliko kivaa? Kiva reissu? Aina. Aina niin monisanainen ei. Niin no, perinteinen suomalainen. No, miten Niin. miten menee Italiassa? Se riippuu ihan susta. Voitetaan me kaikki. Joo. Itse varmaan. Joo. Meillä on etulyöntiasema. Onko? On. Ei kun me olla ekona siellä, me tullaan vasta asumaan lähtee lauantaina, me lähdetään maanantaina. No joo, no mutta sä puhutkin nyt tommosia juttuja. Niin. Luota vähän. Kyllä se on. Joo. Tää on käyty jo lävitse. Kaikki on hyviä. Tänään oli tosi jees päivä. Tai tänäänkin oli tosi Tänään jees oli päivä. hyvä päivä, ei ollut auton kanssa mitään varsinaisia ongelmia. Hieno säätö. Niinpä. Ja se on Niin- parempi kuin mitä viime vuonna kyllä niin kuin alustaltaan. Niin, Reagoi enemmän. Vähän kiertää. Se on nimenomaan hieno säätö. Nyt ei ollut säädetty niinku senttikaupalla, vaan suunnilleen millikaupalla. Joo. Ja itse asiassa tästä voidaan sanoa, että tää on 2 vuotta vanha setup, mikä tuohon autoon on tehty. Nyt ollaan hyvin lähellä sitä. En tiedä kuka sen keksi jossain vaiheessa muuttaa. No nyt sinä höpöit. Täytyy mussut välillä suolata. Mut joo, nyt on jees auto ja jees kuski ja jees kilpailusta tulossa. Kyllä. Tänään on siis lauantai ja viikon päästä maanantaina lähdetään aileen Italiaan tällä pötköllä. Ehkä pestää vähän sen, mutta muuten. Ajellaan Baltian läpi ja ajetaan siitä koko reissu. Tulee kiva reissu. Ja siellä on lämmin vissiin kanssa täälläkin. Vois veikkaa. Siellä on kuuma. Kuuma. Ei se mua Joo, haittaa. siellä saattaa olla kyllä pikkasen lämpöä. Ei haittaa. Nyt on tarpeeksi paleltu jo tänä talvena. Niin. Mut Miten näin. Sampola menee? Sampo. Hyvin menee. Meillä on muuten susta edes kuvattu oikein mitään. Se on ihan hyvä, niin parempi. Sä oot tullut nyt vähän niinku leikkiin meidän kanssa. Miltä on tuntunut ratapuista tulla tämmöseen? No, moottorit on tehokkaampia. Ja autot hienoja. Niin hienompia. Hienoja nämäkin. Kyllä. Joo. Kyllä me tiedät. se oli lyhyt ja ytimekäs. Joo. Ei mitään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitoksia Team Asumaa testiajoista ja pariajoista. Ja nähdään Italiassa. Hei hei! For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.